niin, se olisi Muveks tässä taas. Tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä on aiheena muun muassa idätyskokeet ja tulvatilanne niin sanotusti. Niin tämä pelto, mikä ei siis kylläkään ole meidän, mutta tässä on ollut valtavat, näkee tosta niinku videollakin näköjäänsä, että tosiaan on ollut vettä. Ja se vesi on mennyt ihan tullut tuo meidän kuivaaja. Niin siis tästä tuohon menee niinku asfalttitie. Sitten tässä on tää kylätie. Niin se vesi on mennyt niinku tossa oikeastaan risteyksen paikkeilla tien ylikin. Ja siellä on ollut rumpuajan se täällä päin Suomea ainakin on ollut paljonkin noita ojarumpuja jääs. Katsotaan onko täällä fiksailtu jälkiä mitä on tiehen tehnyt, mutta tässä näin on ollut vettä valtava määrä tässä. Näkee kyllä videollakin, että tässä on ollut ja tästä on mennyt sellainen valtava luru. On tästä on nyt kyllä korjattu sitä vähän se. On sinne vieläkin koloja, mutta tästä on mennyt niinku yli sitten vesi ja näin, mutta sieltä nyt se nyt vetää. En tiedä mitä on tehty, en oo nähnyt kun yhtäkkiä on vedet hävinnyt ja samoin sitten tässä meidän pellolla mä vähän kattelen ympärille, niin siinä on kans ollut ja tuolla porukoitten tontilla. Mennään nyt laskemaan sitten, miten ovat itäneet. Tässä näitä nyt sitten olis, että siinä on astronautiherne ja mitäs nämä kaksi oli? Tuossa on rödhette. Rödhette ohra ja vahva kaura. Näin siinä on vahva kaura, joo. Vähän ne on tosiaan tommosia, niin kuin iskä tuossa sanoi, että vaaleita kun ne on ollut tuolla vähän pimiämmäs, mutta ainakin nämä viljat näyttää aika tihjältä ja hyvältä. Että, mutta aletaan laskemaan ja katsotaan, mitä näyttää sitten tulokset. Että tällä lailla me ollaan idätyksiä tehty pitkät ajat jo ja no, mulla on niin videoitakin näistä jo menneiltä vuosiltakin, että niitäkin voi käydä siellä katsoa. Mutta tosiaan 100 siementä laitetaan sinne multaan itämään ja mä vaan kastelin ne aluksi sitten. Niin. Sitten annoin olla. Joo. Käsittelyyn. Niin, vahva kauraa käsittely, eli laskeminen. Tosiaan iskä tuossa kertoi ennen kuin kuvattiinkaan, niin leikkaa ja tuolta laskee sitten näitä leikattuja ja ottaa vaan tavallansa niin kuin silleen sopiva hyviä, jotka teoriassa niin kuin menestyisi. Justiinsa noita, mitkä ne laitetaan tuohon pöydälle. Niin niitä sitten lasketaan. Että esimerkiksi kun täällä herneissä on täällä tommonen joku ja näin, niin täälläkin jotain noita tommosia pikkuknysiä, niin Niitä ei sitten lasketa, että tämä astronauti ei nyt näytä kauhean hyvältä. Että. Mutta, siinä on 10. Lähetään aina 10 niin, läjää. 10 läjää. Ne on tehty vähän sellaista tukkimiehen kirjanpitoa. Eikä meidän laskuisi sekaisin kanssa sitten tietysti, kun ne vielä on niin kuin selvästi siinä erillänsä. Ja tässäkin kun on pöytätilaa, niin voi tehdä hyvin sillä lailla, että se on hyvää luonnonvaloa. Tällä lailla homma etenee. Samalla lailla sitten kaikille. Palataan sitten tulosten kanssa. City lights
Alkaa oli tuota niin 89. Joo, siellä oli tosiaan muutamia pikkusia, joo, mutta niitä nyt ei laskettu, mutta otettiin sillä lailla huomioon, että noteerattiin. Sitten on Rödheitte Ohra, niin se iti 96. Mm. Mutta sehän onkin niin kuin vanhaa. Niin, pitäisikin. Siellä oli myös vähän samaa muutamia tuommoisia, mutta astronautte, mikä vähän jännitti. Niin sehän iti 84, joo. Ja sitten täällä nyt on vähän muutamia kyseenalaisia, ja Herneessä se nyt on vähän hankalampi teoriassa, kun niin kuin kuitenkin täälläkin on aika pieniä. Että, mutta ihan käytettävissä kuitenkin vielä on, että ei ole katastrofi. Joo, ihan täyttä sillä tavalla. Voi kylvää nolla, kyllä. Mm. Niin näitähän voi sitten aivan tästä syödä. Ja vielä jotain. Tässä on sitten nyt näiden juuria. Siinä on astronautiherne, tosiaan Rödheitte Ohra, vahva kaura. Hyvin on juuret siellä menöä. Tavallaan se näyttää, niin kuin, että Rödheitte, se olisi mun mielestä tästä niin kuin, ehkä niin kuin koveimmat juuristot, mutta herneillä on varmaan vähän tavallaan se outoa, että kun hernehän nyt muutenkin tekee sillä lailla vähän erilaista juurta kuin nuo viljat, niin se ei nyt pääse aivan oikeuksiinsa tässä. Kun tuli hiki tuossa pihalla hommissa, oli vähän liikaa vaadetta. Siellä olikin jo 11 astetta lämmintä, mutta se on nyt ihan pilvessä ja kova myrsky. Vähän näyttää, että siellä kohta tyyli sataa vettä ja lujaa tyyli ukkosta. Jossain oli jo ukkostanutkin, mutta näin kuin vinheen tulleen, niin minä kiittää tämän videon osalta. Mennään ensi videoissa ja missä eikin nähdäänkään. Kiitos kun katsoit, paina peukkoista tykkäsit. Se olisi moikka moi! Moi moi! Morjens, piu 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 piu, morjens!